Okei, eli moikkuli. Mä ajattelin tehdä tällaisen Five Nights at Freddy's pelivideon teille. Mulla on nämä kaikki pelit ykkösestä Star Locationiin. Niin kuin näette, että mä oon läpässyt tän, niin mä pelaan Custom Nightia. Mutta jos tää saa TikTokissa näyttökertoja te haluatte, niin mä voin tehdä vaikka semmosen sarjan, että mä aloitan alusta ja pelaan kaikki. Mut anyways, Freddy on semmonen kyllä kylpäkarhu, että sitä näin hirveän korkealle laita. Bunny voi laittaa 15 sikan 12. No, Foxy on silleen kiva, että se niin jäyksen. Tai leveli on silleen iso, että 14, niin sitä joutuu silleen tarkkailemaan. Ja jos tää ääni muuten että eikä tässä. Näillä mennään. 7. yön. Mä ite kuulen nää peliäänet ihan sika huonosti, niin mä en kuule, jos Freddy nauraa. Niin se on vähän paha keissi. Katsotaan näitä vitun ovia tässä. Oh my god, Foxy on jo liikkeellä. Ei vittu. Ei vittu, se on tuolta. Voi saatana, se on lähellä. Ei vittu, Voi saatana, mä sain sydärin. Okei, nyt Poni on tuolla, niin voi laittaa ton oven kiinni. niin. Chico tuolla. Mä olin ala-asteella kunnon Five Nights at Freddy's fani. Siitä on kyllä ihan vitu monta vuotta, kun mä olin ala-asteella. Mä oon jo vanhuskuukas. Niin mä tiedän nää pelin taktiikot silleen, että esim. Tässäkin niinku vaan kannattaa niinku esimerkiksi vaan niinku tsekata yli yhtä kameraa. Mut mun mielestä on hauskin pelata silleen, että katsoo, että missä Freddy on. Hui vittu. Guys? Ei vittu, miksi mä haluaisin tän? Okei, no, mitä se oli lähtenyt? No, nyt on tuolla, niin sen vois laittaa kiinni, kyllä. Yes. Hei joo. Foxy on tuolla. Mikä on muuten teidän lemppariha näistä? Mä tykkään Foxista eniten. Varmaan kaikkien suosikki. Mut siis mua kyllä nyt pelottaa tää Freddy. Kuule sen naulaa kunnolla. Hui saatana. Vittu. Onko se ei se ole lähtenyt vielä. Oh shit. Here we go again. Foxy tuolla vittu. Tommosessa renessanssissa. Okei, Bonnie oli lähtenyt. Niinku, missä vitussa Freddy on? Siis mä pelottaa vittu, että kohta saatana. Se on tossa niinku. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ui saatana. Vittu mä sain sydärin. Ei vittu. Siis mä vihaan sitä, kun mä niinku asun yksin. Niin mä vihaan pelata kauhupelejä silleen niin kuin yksin kotona. Kun asun itsekseni. Se on game-alue. Ja nyt on tuolla Fredin sisällä. Silmät siellä pullottaa ja näin. Mut joo, tää oli vaan tämmönen kokeilu, että jos tää saa TikTokissa sillä TikToksia ja... Vittu mun sydän vieläkin pompottaa ton vitun Fredin takia. Oi saatana. Ai. Mut joo. Pitäkää hauska päivä ja muistakaa tsekata vaatekaappi, ettei Foxy lymyllä siellä ja teurasta teitä kun mitäkin sikakanapossua. Mut joo, eivät jos te nyt haluatte, niin mä voin tyyliin aloittaa tän alusta ja pelata tän läpi. Ja vaikka siis Rokeista niin asti ja pelata vaikka muita kauhupelejä puhelimella ja ehkä jopa Pleikalla tai Nintendo Switchilläkin. Mutta joo. Mä nyt on vieläkin järkyttynyt tosta Fredistä, mut joo, so.